lämpimästi tervetuloa näin kiirastorstaina tänne Hätäisten pariin. Meillä on tänään haastattelussa Forssan kaupunginjohtaja Jari Kesäniemi. Tervetuloa. Kiitos paljon. Ja miten siellä kiirastorstai sujuu? No kiitos, kiirastorstai alkoi maakunnan tasoisella palaverilla kello 8, ja nyt me kuultiin tänään koko Kanta-Hämeen maakunnan poliisipäällikkö Ilkka piti meille alustuksen, että miten viranomaisen eli poliisin näkökulmasta tämä pandemiaviikko on mennyt. Eli me kuullaan näitä viranomaispäivityksiä aina viikoittain, ja ihan lyhyesti voisin sanoa ihan varoituksen sanana kaikille kuntalaisille ja kansalaisille, että nyt on kaikenlaisia kekkeruusia ja kesseleitä on kyllä liikenteessä, eli huijarit ovat selvästi myös liikenteessä ja käyttävät tätä koronaa nyt aika härskisti niin kuin hyödykseen, ja sen varjolla on tehty yhtä sun toista niin kuin ikäviä liiketoimia ja ihan murroista lähtien, että kehotan kyllä ihmisiä käyttämään sitä omaa maalaisjärkeä ja niin kuin harkintaa, että kaikenlaisia yrittäjiä valitettavasti on tämän asian kanssa niin kuin liikenteessä. Todella ikävä. Kyllä, nyt kaikki tarkkana vaan. Mutta hei, mä ymmärsin, että saattaisi olla jonkunnäköistä positiivista uutista liittyen tuohon ensi kesään ja nuorten kesätöihin, sillä moni nuori on varmasti nyt peloissaan, että miten kesätyöpaikan käy. Mikä sen tilanne mahtaa olla? Joo, eli kaupunkihan on luvannut kaikille 04:sille kesätyöpaikan, ja niitä on haettu ihan niin kuin normaaliin tahtiin, ja sen verran voi sanoa tietenkin, että valmistelu on jatkunut ihan normaalisti siinä mielessä, että tarjotaan kesätöitä, mutta koska ihmiset ovat hakeneet esimerkiksi sellaisiin pisteisiin töihin, jotka tulevat olemaan valitettavasti varmaan kiinni, niin sehän sitten taas haastaa meitä työnantajana miettimään, että mitä oli sitä korvaavia töitä. Ja tällä viikolla nostin sellaisen asian esille, että jos kaupunki lähestyisi yrittäjiä tällaisella palvelusetelimallilla, niin vielä uudestaan vähän eri mallisesti, että voitaisiin laajentaa sitä esimerkiksi tuonne alkutuotantoon, puutarhoihin ja ihan maatiloille, koska siellä on tällä hetkellä äärimmäisen suuri pula tekevistä käsistä, ja tällä tavalla nuoret näkisivät ehkä ihan uusia kulmia erilaisista ammateista ja olisi sellaista järkevää tekemistä. Eli nyt me mietitään kaikenlaisia eri vaihtoehtoja ja yritetään oikeasti löytää näille nuorille, ketkä on hakenut töitä, niin jonkinlainen työpaikka. Eli jotain on luvassa, vaikka välttämättä just sitä ykkösvaihtoehtoa, mutta jotain. Joo, yritetään ainakin kovin, ja toivotaan, että yritykset lähtee tähän mukaan, että koitetaan kovin, tehdään parhaamme, sen mä lupaan. Loistavaa, hyvä homma. Miten, onko nyt muuten tässä jotain muuta akuuttia asiaa, mitä nyt on muutoksia tai muita tullut, mitä kannattaa ottaa ihmisten huomioon? No edelleenkin me toitotetaan tai kerrotaan näistä asioista, eli näitä annettuja ohjeita, mitä on annettu, niin niitä pitää nyt ehdottomasti niin kuin noudattaa. Et saattaa olla, että on muodostunut ehkä semmoinen mielikuva niin kuin mediankin kautta, että meillä olisi tietyllä tavalla varaa niin kuin höllätä, mutta meillä missään nimessä ei ole varaa niin kuin höllätä tai poiketa näistä annetuista ohjeista, että sairaanhoitopiirijohtaja Seppo Rannan arvio, kun hän on keskustellut ammattilaisten kanssa, on edelleenkin se, että tämä koronapandemian huippu tulisi vasta tuossa touko-kesäkuun vaihteessa. Eli siihen on todella pitkä matka tästä. Me ollaan oikeasti ihan vasta alussa. Eli ei kannata tuudittautua siihen, että tämä menisi helposti ohi. Tästä tulee kyllä pitkä kevät, mutta ainakin tänään näyttää aurinko paistavan, niin kyllä me tämä kestetään ihan varmaan. Kyllä. Mitenkäs kerkeätkö pääsiäistä viettämään itse? Minkälainen pääsiäinen on edessä? No, kiitos kysymästä. Jos mä nyt sanon ihan rehellisesti ja suoraan, niin Anopin maaorjaksi on tarkoitus lähteä tuonne mökille. Eli Anoppi noudattaa näitä annettuja ohjeita, eli pysyy neljän seinän sisällä, ja tarkoitus on mennä tyhjentämään paskahuusit ja pistämään vene vesille ja tehdä tällaisia normaaleja mökkikauden aloitushommia. Kuulostaa hyvältä. Hei, en mä kauhean paljon enempää sun aikaas nyt tällä kertaa vie. Me varmasti kuullaan susta tässä taas lähitulevaisuudessa uudestaan. Mä haluan toivottaa sulle oikein hyvää pääsiäistä. Kiitos paljon ja kaikille kaupunkilaisille kanssa oikein hyvää pääsiäistä. Ja kaikista huolimatta, niin pitäkää toisistanne huolta, noudattakaa annettuja ohjeita ja nautitaan myös tästä pääsiäisajasta. Hei vaan. Loistavaa.
Hyvää pääsiäistä kaikille. Moikka. Kiitos, moi.